Värillä on saari. Morjenskäik. Tässä Matti eristäytyneessä ihmisen asuttamattomissa saarissa on jotain todella kiehtovaa. Ehkä se liittyy osittain myös siihen, että moni tarina, kirja ja elokuva ammentaa siitä teemasta, että ihminen joutuu saarelle meren keskelle eristyksiin ihmiskunnasta ja yrittää selvitä omillaan. Vaikka me ihmiset asutammekin mitä erilaisimpia paikkoja, niin jotkut vesialueiden keskellä olevat saaret on vain sellaisia, että elämä niissä ei olisi mahdollista tai ainakaan mukavaa. Tätä listaa varten tutkinkin netin servereistä mitä erilaisimpia kiehtovia asumatomia saaria. Näistä saarista osa on joskus ollut asuttuja, mutta ne on eri syystä hylätty. Osa puolestaan on sellaisia, että niissä asumisesta ei ole koskaan edes haaveiltu. Vaikka me puhutaan tällä listalla periaatteessa tylsästä asiasta, saarista, niin näiden saarien tarinoihin ketoutuu monenlaisia ihmiskohtaloita ja traagisia tapahtumia, joten tämä aihe onkin yllättävän syvällinen ja mielenkiintoinen. Tällä listalla ei ole muuten mukana yhtään suomalaista saarta ja mä mietin, että niistä voisi ehkä tehdä ihan oman videonsa. Mä meinasin ottaa tälle videolle mukaan Lapissa Sallan kunnassa Onkamojärvellä sijaitsevan saaren, jonka nimi on Saaran Paskantama saari. Saaran Paskantama saari on pieni, pinta-alaltaan noin 804 metrin saari vain 200 metrin päässä Venäjän rajalta. Mutta eipä tästä saaresta kauheasti muuta sanottavaa olisi ollut kuin se, että sen nimi on tosiaan Saaran Paskantaman saari. Eli nytpä tiedät tämänkin, jos et vielä aikaisemmin tiennyt. Jos sua muuten kiinnostaa säännöllisesti oppia tämmöisiä laatupaktoja maailmasta, niin muistahan pistää tää Doudong YouTube-kanava heti tilaukseen. Mun kanssa sä pääset joka viikko useamman uuden videon parissa viihtymään, ihmettelemään maailmaa ja oppimaan uusia asioita. Mutta eiköhän me katsota sitten maailmalta 8 kiehtovaa asumatonta saarta. Määrätietoisten puhdistustoimien seurauksena vuonna 1990 tämä saari julistettiin jälleen turvalliseksi. Ja Devonin saari on ainakin Guinnessin ennätyskirjan mukaan maailman suurin asumaton saari. Se sijaitsee Kanadan arktisella alueella ja sillä on kokoa yli 55 000 neliökilometriä. Tällä saarella ovat kyllä ihmiset kulkeneet jo tuhansia vuosia, nimittäin sieltä on löydetty jälkiä inuiittien edeltäjien asutuksista ajalta 2500 ennen ajanlaskun alkua. Eurooppalaiset tutkivat tätä saarta tutkimusmatkaillaan jo 1600-luvun alkupuolella. Devonin saari on siitä kiinnostava, että sen luonnonolosuhteet ovat hyvin karut. Se on suurimmaksi osaksi satoja metrejä merenpinnan yläpuolella olevaa tasankoa, jonka maasto on ikiroudassa. Tässä pakkasen halkaisemassa kalliossa ei elä tai kasva juurikaan mitään. Keskilämpötila on kylmä eli koko vuonna -16 celsiusastetta. Tällä suurella saarella on kyllä joitakin sellaisiakin alueita, joissa on keskimäärin lämpöisempää ja niiltä löytyy myös kasvillisuutta ja eläimiä. Mutta juurikin nämä saaren karut osiot ovat siitä kiinnostavia, että niiden on ajateltu olevan monella tapaa Mars-planeetan kaltaisia. Tältä saarelta löytyy meteoriitin iskusta syntynyt niin sanottu Hoxtonin kraatteri, jota pidetään yhtenä maapallon kaikista lähimmin Marsia muistuttavista kaikoista. Senpä takia NASA:lla on ollut jo 90-luvulta saakka. Tällä kraatterilla tutkimusohjelma, jossa tehdään erilaisia tutkimuksia ja kokeiluja, jotka tarjoavat tietoa sekä kokemuksia työskentelystä elämästä Marsin kinnalla. Tutkimalla tätä karua eristäytynyttä saarta ihmiskunta saa siis potentiaalisesti lisätietoa, joka auttaa meitä jonain päivänä asuttamaan Marsin. Australiassa Tiinellämerellä sijaitseva Dulles Pyramid-saari on kuvsin perusteella aika huukea näky. Se on kuin keskeltä merta. Ylöstaivasta kohti kohoava luonnollinen kalliopyramidi. Tämä merestä nouseva kalliomurostelma on tarkalleen ottaen 572 metriä korkea, eli sen korkeus yltää saman kuin maailman korkeimpiin kuuluvat pilvenpiirtäjät. Uskaltaisitko sä mennä semmoiseen saareen, jolla on lähihistoriassa testattu tappavaa biologista asetta? Tällainen saari sijaitsee Skotlannin ylämaalla, niin sanotussa Sisähedridien saariryhmässä. Saaren nimi on Örnaröd ja se on PNFG. Noin 2 kilometriä pitkä saari, joka erottuu horisontista lakeana, vehreänä kukkulana. Saari on tosiaan tullut tunnetuksi sen takia, että toisen maailmansodan aikana brittiläiset tutkijat päätti testata siellä biologista asetta. Tämä testi oli osa operaatiota, jolle annettiin nimi Operation Vegetarian eli operaatio kasvissyöjä. Operaatiossa tutkittiin sitä mahdollisuutta, että brittiläiset voisivat saastuttaa pelavan siemenkakkuja pernaruttoitiellä ja levitellä niitä sitten Saksaan peltselle. Saksalainen karja söisi sitten näitä saastutettuja kakkuja ja kansa söisi sellaista lihaa, josta tappava pernarutto leviäisi tappaen miljoonia ihmisiä.
Tätä sotasuunnitelmaa tutkittiin ja testattiin Yhdistyneen kuningaskunnan asevoimien tutkimuskeskuksessa Portondonissa, jossa brittiläiset kehittelivät biologisia ja kemiallisia aseita aina siihen asti, kunnes kansainvälinen yhteisö sopi, että niistä luovutaan. Gunnared-saari valikoitui 1940-luvun alussa käytännön testien suorituspaikaksi, koska se oli riittävän pieni ja täysin asumaton. Tälle saarelle kärrättiin 50 lammasta, joiden keskelle pudotettiin pernaruttoa sisältävä kemiallinen kommi. Testi oli hyvin toimiva, eli lampaat kuoli päivien kuluessa, mutta valitettavasti pernaruttoa levisi myös seuraavien kuukausien aikana sisämaahan karjaan. Siinä oli se, että yksi höydatun lampaan ruhoista oli liikkunut myrskyn mukana rantaan ja tuonut tämän tartunnan sinne, minne se ei olisi kuulunut. Näitä testejä jatkettiin vielä jonkun aikaa, kunnes sitten vuonna 1943 tajuttiin, että vaara paikallisille ja saaren lähistön liikenteelle on aivan liian suuri. Niinpä tämä koko perruton saastuttama saari päätettiin eristää vaarallisena kaikille ihmisille ja nisäkkäälle. Saarelle ei tämän jälkeen ollut ihmisille mitään asiaa, jos he eivät halunneet altistua hengenvaaralliselle pernarutolle. Vasta 80-luvulla tätä saarta alettiin määrätietoisesti puhdistaa käyttäen apuna merivettä, joka sisälsi formaldehydia. Nimensä tämä kalliomurostelma on saanut brittiläiseltä Henry Ballylta, joka loosi tämän saaren vuonna 1788. Ball itse ei kuitenkaan vielä rantautunut tälle saarelle, vaan vasta myöhemmin vuonna 1882 geologi Henry Wilkinson kävi konkreettisesti tällä saarella ensimmäisenä ihmisenä. Balls pyramid näyttää äkkiseltään siltä kuin siellä ei voisi asua mitään, mutta kiinnostavaa kyllä, siellä asustelee yksi harvinainen souvasirkkalaji. Tällä saarella asustelee siis niin sanotun Lord Howe-voinen souvasirkan ainoa tunnettu elossa oleva kanta. Alun perin tämä eläin ei tänne kuulu, vaan souvasirkka. Laji on peräisin läheiseltä Lord Howen saarelta. Koska laji katosi sieltä 1930-luvulla, sen luultiin kauan kuolleen sukupuuttoon. Mutta sitten 2000-luvun alussa souvasirkasta tehtiin havaintoja Balls Pyramid-saarella. Tätä kalliopyramidilla asustelevaa sirkkalajia on kutsuttu myös maailman harvinaisimmaksi hyönteiseksi. Toinen tällä listalla oleva joukkotuhoaseiden testipaikkana toiminut saari on Tiinellä valtamerellä Mikronesian saaristossa sijaitseva Dikinin atolli. Kyseessä on siis atolli eli trooppisella merialueella sijaitseva matala korallisaari. Hallinnollisesti saari kuuluu nykyään Marshallin-saarten liittovaltioon. Tarkalleen ottaen tämä Dikinin atolli koostuu useammasta saaresta, jotka ympäröi ympyrän muodossa isoa, satojen neliökilometrien kokoista laguunia. Dikinin atolli on jäänyt historiaan, koska toisen maailmansodan jälkeen vuosina 1946–58 Yhdysvallat käytti tätä aluetta ydinkokeilualueena, eli he pudottivat sinne kaiken kaikkiaan 20 vety- ja atomitomia. Nämä ydinkokeet altistettiin kesällä 1946 operaatiossa, jonka nimi oli Operation Crossroads eli operaatio Tienristeys. Tämä operaatio ei ollut mikään salainen operaatio, vaan ennen sitä Bikinin atollilla asuneet ihmiset lennätettiin turvaan Rongerik-atollille ja ensimmäistä ydinpommitusta seuraamaan kutsuttiin paikalle ihmisiä, mukaan lukien median edustajia. Ensimmäisen näyttävän ydinpommituksen jälkeen saarella posautettiin ydinpommia toisensa jälkeen, eivätkä nämä paikalliset alkuperäisväestön kuuluvat enää päässeet sinne palaamaan, vaan heitä siirreltiin asumaan eri Marshallin saarille. Intian valtameressä sijaitseva Seychelleihin kuuluva Aldadran atolli on kyllä ihmisten näkökulmasta asumaton, mutta eläinten näkökulmasta kaikkea muuta. Aldadran yli 300 eläin- ja kasvilajin porukka on niin huikea, että brittiläinen luontoääni Sir David Attenborough on kutsunut tätä saarta yhdeksi maailman ihmeestä. Tämä saari on kirjaimellisesti hyvin kaukainen tropiikki, nimittäin se on yksi Seychellien kaukaisimmista saarista. Sen etäisyys pääsaarimahesta on yli 1000 kilometriä. Eristäytyneen paratiisin varmaankin kuuluisin eläin on upea Aldadral jättiläiskilpikonna. Aldadralla elävä yli 100 000 jättiläiskilpikonnan populaatio on yksi maailman suurimmista jättiläiskilpikonien populaatioista, mutta valitettavasti tämä laji on silti vaarantunut. Aldadran jättiläiskilpikonna on nimittäin ollut ennen olemassa 4 alalajia, mutta niistä vain yksi elää enää luonnossa ja kaikki muut on ajettu luonnosta sukupuuttoon eurooppalaisten merenkävijöiden toimesta. Tällainen Aldabran jättiläiskilpikonna elää jopa yli 100-vuotiaaksi, ja koirasyksilö painaa keskimäärin 250 kiloa. Toinen upea Aldadrossa elävä eläinlaji on lintulaji. Sepelmetsähuitti, joka on Intian valtameren viimeinen lentokyvytön lintulaji ja joita elää tuolla saarella enää noin 5000 yksilöä.
Merenalaisista eläimistä Aldobran edustalla on havaittu vähän kaikenlaista, muun muassa delfiinejä, miekkavalaita, ryhävalaita ja jopa dugongeja, joiden ennen uskottiin olevan tällä alueella täysin sukupuuttoon kuolleita jo 1700-luvulla. Antitodysaaret on Uudelle-Seelannille kuuluva asumaton saariryhmä, jotka on saanut nimensä siitä, että ne on Brittein saarten antitody. Antitody tarkoittaa siis sellaista maapallon pistettä, joka on täysin vastakkaisella puolella maapalloa jotain toista pistettä. Eli jos sä lähtisit nyt kaivamaan alas maapallon ja pääsisit kaivamaan koko maapallon läpi, niin se kohta mihin sä tulisit olisi sun antitody. Nämä Uuden-Seelannin antitodysaaret sijaitsee melkein täysin vastakkaisella puolella maapalloa kuin Lontoo, eli ne on Lontoon antitody. Kauan näiden testien jälkeen 60-70-luvulla Yhdysvaltojen hallitus palautti osan alkuperäisasukkaista asumaan Bikinin atollille, mutta heidät jouduttiin pian karkottamaan sieltä uudestaan korkean vaarallisen radioaktiivisuuden takia. Ihmisten koti oli pilattu ja samaten oli pilattu merkittävän kokoinen merialue. Nykyään täällä Bikinin atollilla vierailee rohkeita turisteja ja tutkijoita joka vuosi. Se täytyy kuitenkin sanoa, että ihan täysin asumatonta ja atolli ei ole, vaan siellä asuu 4-6 huoltotyöntekijää, jotka muun muassa säännöllisesti keräävät Yhdysvaltojen viranomaisille seurantaan maanäytteitä. Ja kun nyt joku siellä kuitenkin tätäkin asiaa miettii, niin sanotaan vielä se, että naisten uima-asu eli Bikinin nimi on toden totta otettu Bikinin atollilta. Tämän naisten asusteen keksijä, ranskalainen muotisuunnittelija Louis Rierd antoi Bikinelle tämän nimen vain muutama päivä ensimmäisen Bikinin atollilla suoritetun ydinkokeen jälkeen. Itä-Timorin demokraattinen tasavalta eli Itä-Timor on maa, jonka olemassaolosta moni ei edes tiedä. Se on siis Kaakkois-Aasiassa Malajien saaristossa sijaitseva tasavalta, joka saavutti itsenäisyyden Indonesian miehityksestä vaikeiden vaiheiden jälkeen vasta vuonna 2002. Yksi Itä-Timorin helmistä on Jako-niminen saari, joka on todellinen paratiisisaari. Nimittäin siellä on täydellinen valkoinen hiekka, turkoosi meri eikä yhtä asukasta. Ei olekaan ihme, että paikallinen väestö pitää tätä saarta pyhänä paikkana. Tämä saari on niin pyhä, että periaatteessa ihmiset ei saisi sinne mennä. Käytännössä paikalliset kalastajat kuitenkin vie halukkaita turisteja Jako-saarelle sitä vastapäätä sijaitsevalta Valu Beachilta käsin. Jako-saaren kirkkaissa vesissä onkin suosittua snorklailla ja sukellella, koska siellä pääsee kuulemma näkemään huikean moninaista merenalaista elämää, erilaisia värikkäitä kaloja, kilpikonnia ja jopa haita. Öksi tälle pyhälle saarelle ei saa kuitenkaan kukaan jäädä, vaan öpyminen pitää hoitaa vastarannalla sijaitsevilla majapaikoilla. Jos miettii tämän saariryhmän vuonna 1800 ensimmäisen kerran nähnyttä eurooppalaista brittiläistä kapteeni Henry Watersea, niin hänelle nämä saaret oli siis kirjaimellisesti se maapallon toinen puoli. Luontonsa puolesta antipodisaaret on tunnettuja siitä, että kylmän ilman ja kovan tuulen puolesta ne on aika karuja ihmiselle sopimaton ympäristö. Valitettavasti monet laivat on ajautunut tänne karille ja usean ihmisen elämä on päättynyt. Esimerkiksi vuonna 1893 Spirit of the Dawn-niminen purjealus ajautui tänne saarille karille. Ainoastaan 11 miehistön jäsentä selvisi hengissä ja he joutuivat viettää 3 kuukautta Antipodisaarilla haaksirikkoutuneena. He elelivät siellä luonnon keskellä metsästäen ja syöden saaren lintuja, simpukoita ja juuria, kunnes sitten 87 päivän kuluttua heidät löydettiin ja pelastettiin. Karuudestaan huolimatta Antipodisaarten luonto ja eläimistö on kyllä monipuolinen ja ne onkin nimetty Deadliften kansainvälisesti tärkeiden lintualueiden joukkoon. Nimittäin siellä pesii tosi monet tärkeät merilintulajit. Norjalle kuuluva Etelä-Atlantilla sijaitseva Doveen saari on yksi maailman syrjäisimmistä kolkista. Se on itse asiassa maailman eteläisin saari, eli sen etäisyys jostakin toisesta maa-alueesta on kaikista pisin. Doveen saaren lähintoinen maapaikka on Antarktis, jonne sieltä on etäisyyttä 1639 kilometriä. Tämä Bove on siis 49 neliökilometrin kokoinen saari, joka on lähes kokonaisuudessaan jäätiken peitossa. Saarelta löytyy vain muutamia harvoja jäättömiä kohtia, joissa kasvaa lähinnä sammalta ja jäkälää. Voisi kuvitella, että tällaisissa oloissa ei mikään elämä tärjää, mutta saarella asuu hyvinkin laajoja merilintujen ja hylkeiden populaatioita. Kaikista lajoista eniten siellä asuu kerduelleni merikarhuja, jotka ovat siis eteläisen jäämeren hyljelaji ja etelämyrskylintuja. Ihmiset eivät tällä saarella tietenkään pysty asustelemaan, mutta tutkimustoimintaa siellä on kyllä ollut jo vuosikymmeniä. Viimeisin Norjan säähavaintoasema otettiin siellä käyttöön tammikuussa 2014.
Tällä hyvin modernilla tutkimusasemalla voi asua samanaikaisesti 6 ihmistä 2-4 kuukauden ajan. Voi vain kuvitella, miten kiinnostavaa olisi asua täällä eristyksessä Jumalan selän takana 2 kuukauden ajan. Tällä asemalla on myös hyvin modernit varustukset. Sieltä löytyy kamera- ja mittauslaitteita, jotka voi lähettää reaaliaikaisesti tutkimusdataa satelliittien välityksellä eteenpäin. Sähkö tälle asemalle tulee täysin tuulivoimasta. Tähän maailman yksinäisimpään maailmankolkkaan liittyy muuten sellainen hassu yksityiskohta, että Googlessa ja Google Mapsissa ihmiset on lepällä kirjoittanut satoja arvosteluja tälle saarelle. Kukaan niistä ei ole tietenkään tällä saarella oikeasti käynyt, vaan tämä on vain tämmöinen nettivitsi. Joku on kirjoittanut esimerkiksi arvostelun. Niin ikävää. Wifi ei toiminut ja joku toinen. Päädyin tänne eksyttyäni matkalla kaverin luokse. Tarinan moraalinen opetus on, että älä aja sienipäässäsi. Näitä lepällä kirjoitettuja arvosteluja voi käydä lukemassa, jos on tylsää ja haluaa vähän huvitusta. Meidän listan 2 viimeistä saarta on vähän erilaisempia kuin aikaisemmat saaret tällä listalla. Nämä sijaitsee nimittäin suurten kaupunkien edustalla. Pojoinen Brother Island. Saari on hyvin kiinnostava paikka, nimittäin se sijaitsee aivan New York Cityn ytimessä Manhattanin tuntumassa East Rivejoella. Sen vieressä on pahamainen Rikers Island, jossa sijaitsee kuuluisa vankilakompleksi. Tänä päivänä tämä pohjoinen Broadhead Island on asumaton saari, mutta niin se ei ole aina ollut. Tämän saaren historiassa on valtavasti tragedioita. 1800-luvun loppupuolella tälle pienelle saarelle rakennettiin majakka ja pian sen jälkeen sairaala. Tämä Riverside Hospital-sairaala palveli Isorokko-sairaalana. Eli sinne eristettiin karanteeniin Isorokkoon sairastuneita ihmisiä. Myöhemmin sinne eristettiin myös muita vaarallisia tartuntatauteja eli lavantautia, tuberkuloosia ja poliota sairastavia ihmisiä. Kaiken tämän sairauden keskellä saarella kuoli vuosikymmenten aikana monia ja monia ihmisiä. Ja ihan kuin tämä ei olisi ollut tarpeeksi, niin vuonna 1904 siellä tapahtui erittäin tuhoisa laivaonnettomuus. Höyrylaiva General Slocum syttyi saaren edustalla palamaan ja uptosi sen rantsalle vieden mukanaan 20 ihmishenkeä. Tämä tapaus oli tuhoisin New York Cityssä tapahtunut joukkosurma ennen VTT:n iskua. No sitten 1930-luvulta eteenpäin kehitykset lääketieteessä oli loukannut sen verran, että tämmöisiä eristesairaalasta ei enää tarvittu ja lopulta toisen maailmansodan jälkeen tänne saarelle asutettiin toisen maailmansodan veteraaneja perheineen. Asuntopulan helpotettua nämä veteraanit muutti saarelta pois ja sinne perustettiin 50-luvulla hoitolaitos huumeriippuvaisille nuorille. Tässä hoitolaitoksessa hommat ei kuitenkaan mennyt ihan ihanteiden mukaan, vaan nuoria laitettiin epäinhimilliseen eristykseen, kunnes olivat kuuvilla ja moni koki tämän paikan enemmänkin vankilana. Hoitolaitoksessa esiintyy myös paljon henkilökunnan korruptiota ja väärinkäytöksiä, minkä takia koko paikka suljettiin vuonna 1963. Sen jälkeen tähän päivään asti tämä lukuisia tragedioita nähnyt saari on seisonut tyhjillään New Yorkin edustalla. Siellä on monia hylättyjä rakennuksia ja se on suurelta yleisöltä suljettu. Nämä rakennukset eri aitoilta seisee saarella aavemaisesti ajan kuluttamana. Vuonna 2017 tältä saarelta tehtiin uutisraportti, jossa toimittaja totesi saaren olevan rakennuksineen ja myrkkymuratteineen samaan aikaan sekä aavemaiselle että kaunis. Fort Carroll on Marylandissa Baltimoren eteläpuolella sijaitseva saari, joka on tismalleen heksagonin eli kuusikulmion muotoinen. Siitä varmaan jo arvaakin, että ihan luonnonsaaresta ei ole kysymys, vaan tämä on tosiaankin keinotekoinen ihmisten tekemä saari, jossa sijaitsee sodanaikaisen linnoituksen rauniot. Fort Caroline. Rakentaminen aloitettiin jo vuonna 1847, kun Baltimorelle haluttiin tehdä paremmat puolustukset. Suunnitelmana oli tehdä tänne tosi huikea kolmitasoinen linnoitus, jossa olisi eri korkeuksilla yhteensä 225 kanuunaa, joista voitaisiin ampua eri suuntiin. Historia puuttui kuitenkin peliin ja vuonna 1861 Yhdysvalloissa puhkesi sisällissota.